Nyt K-Ruoka paljastaa kesän ihanimmat vinkit. Tässä jaksossa testaamme somesta tuttuja hittireseptejä ja kuulemme huippukokki Kape Aihisen parhaat niksit possun grillaamiseen. Vaatimattomasti 5 tähteä. Kurkkaa myös, mitkä tuotteet kannattaa poimia kesäkoriin. Kesän hauskin ja helpoin herkku syntyy valmiista jäätelöpuikoista, jotka jokainen tuunaa oman makunsa mukaan. Kuinka valmistaa mehevä grilliherkku? Katso Kape Aihisen 5 vinkkiä täydellisen porsaan fileepihvin grillaamiseen. Moikka, mä oon Aihisen Kape. Mökki ja grillikausi lähenee. Ja niin kuin varmaan moni muukin grillissä tirisee mehevä, maukas possu, niin kuin meidänkin mökin grillissä. Ja tänään mä paljastan teille mun parhaat mökki, grilli, possupihvivinkit. Tänään me grillataan 2 HK-mahtavaa tuotetta. Ensimmäisenä mulla on tässä viljaporsaan ranch filepihviä. Ja sen jälkeen me grillataan vielä mahtava uutus, viljaporsaa sinappi barbecue filepihvejä. Ehkä tärkein asia mun mielestä on se, että grillattava tuote otetaan vähintään 1,5 tuntia aikaisemmin huoneen lämpöön temperoitumaan. Ja toinen asia, on se grillattava tuote marinoitu tai ei, niin aina öljyä sen pinta ennen grillaamista. Mä pensulan aina tuotteet ihan tavallisella rypsiöljyllä. Voi käyttää sormia tai käsiä, mutta nyt mulla on pensseli tässä, niin pensataan se grillattava tuote kauttaaltaan. Myöskin yksi tärkeä juttu on se, että pannu kautta grilli pitää olla super kuuma, koska me grillataan eikä haudoteta. Nyt mun tuote on pensattu öljyllä ja sinne kuumaan grilliin. Ja tämmönen ääni pitää tulla, kun me ruvetaan grillaamaan. Mistä me tiedetään, me saadaan mehevä, murea, maukas, täydellinen HK possun pihvi on se, että kun me alkaa tulla nestettä, tulee tänne possun pihvin pintaan, molempiin pintaan, käännetään. Ja kun possun pinta alkaa uudestaan hikoilemaan nestettä tulla pintaan, nostetaan se pois, annetaan se vetäytyy mehevän murean kyllä. Sitten leikataan tuosta keskeltä halki. Pieni maisto siihen. Tulsa sulava, pehveä ja murea. Grillattu, paahdettu zucchini sinne alle. Tehdään tuommoinen showplate siihen. Ja sitten viimeistellään herkullisella kesäisellä tomaattisalsalla. Kaikki frendit ja perhe ja ystävät pääsee syömään. Hyvät naiset ja herrat, vaatimattomasti 5 tähteä. Ai, olipa mahtava herkullinen annos. Seuraavaksi kurkistaan, mitä muita herkkuja K-Kaupan hyllyltä löytyy. Nappaa talteen kesän parhaat reseptivinkit sesongin raaka-aineista. Oletko jo kokeillut tätä somen villinyttä hittiä? Tällä ohjalla valmistat sesongin maukkaimmat vartaat. Kesä alkaa koolla. Poimin nämä 9 herkkua K-ruokakaupoista. We'll be right back.
Nämä ja paljon muuta löydät osoitteesta kruoka.fi.